on sitten 6 ruplaa, 40 kopeekkaa. Tulistan virallisesti Suomen tiedeministerinä tämän tuota kometan jäljellä kilpailun avatuksiin. Lämpimästi tervetuloa Reisjärvelle, minä olen kunnanjohtaja Marjut Sillas. Lämmin kiitos kutsusta. Ja Joonas Kivioja, Steel Prisma Metallit Oy, toimitusjohtajana toimin tässä. Ja... Sama kuin tuolla erillisessäkin paikassa. Meidän terveet tilat, siinä hyvinvoivat kuntalaiset ja sitten väestö ja perheet keskipisteen. Eli yrittäjyydestä ylpeä Reisjärvi. Tosi mukava vierailla pienessä kunnassa. Crazy henki, että se on kiva nähdä ja se on voima, pitäkää sitä kiinni. Tervetuloa. Tässä kristillisellä opistolla. Lämmin kiitos, että tulitte vieraaksemme ja seuroille myös. Tämä on meille juhlahetki. Kaikilla on hyvä ja tuota, iloinen ja turvallinen olo täällä opiskella. Ja... Sitten 6 ruplaa, 40 kopeekkaa. Ja onko se tällä? Kiitoksia pärjuu. Nyt on kyllä iloisia sikoja meillä. Näkemiin! Kertokaa, mitä te olette tehneet retkeillä. Joo, sä saat. Kiitos. Kiitos. toivottavasti on oikea kokoa, mutta se, että siinä on maaseudun logo tehty siihen villisukkaan. Ja... Onpa komea. Tulistan virallisesti Suomen tiedeministerinä tämän tuota kometan jäljillä kilpailun avatuksiin. Hyvää Reisjärvi!